Siitä tilauksestani mieleen, että huomenna kello 7.50 aamulla minun taksini tulee, ne 2 takseja tällä kertaa poikkeuksellisesti. Minun pitää valita, kumpi minä menen. Ja minä valitsen tietenkin kulkukeskustaksi. Ja tämän videon pituus on 55 minuuttia. Ja minä teen näitä videoita hyvin nopeasti. Elokuu vai mikä kuussa oli? Lokakuu. Se oli elokuu tai heinäkuu.